Täällä on edelleen osa autoista aivan lumivallion peitos, mutta ei se mitään. Nyt aletaan tekemään erilaisia hyviä tekoja. Autetaan vähän ihmisiä. Tätä aika paljon tätä lunta. Nyt löytyy taktiikka. Muistakaa olla kivoja ihmisille. Ensinnäkin pitää kunta lähteä kunnosta hyvää huolta. Ja kun olisi voinut kertoa, että pohja on ihan jäässä. Nyt tää on vähän vaikeampaa. Kysy tästä. Pitää muistaa. Hyviä asioita tekee. Hyviä asioita tapahtuu itselle. On jäässä. Kysy tästä. Enää 2 tuntia. Tässä on niin paljon lunta, että lapio on mieltä. No niin, nyt pääsee auto liikkeelle, niin kommentoikaa, mikä hyvä teko tehdään.